Saat ajatella, mitä tahdot, ja olla sellainen kuin oot. Ei kai kavereiden kesken turhista marista. Saat jakaa kanssani tämän saaliin, jos pidät vain suusi kiinni. Ei kai kavereiden kesken turhista kiitellä, vaikka maailma kaatuis päälle ja seinät ahdistaa. Aina kanssas järven jäälle ystävä uskaltaa, oi ystävä. Telematkapuhelut ja Telen GSM-teksti, enemmän kuin telepatiaa. Sametti siiveen koskettaa. Vietä viikonloppusi mukavissa merkeissä. Koeaja uusi Corolla. Suomen suosituin. Nyt Toyotan kevätnäyttelyssä. Tervetuloa! Hankin nyt matkapuhelimeesi Telen liittymä. Saat GSM-tekstin kytkennän ja 100 markalla tekstiviestejä veloituksetta. NMT-GSM-kauppiailta. Lisätietoa suoramarkkinoinnista. Soita 0800 050 55. Mikromedia. Tervetuloa uudemman Toyota-liikkeisiin. Meiltä monipuolinen mallisto joka käyttää. Ja ammattitaitoista palvelua joka tasolla.